The most wonderful time of the year. Ai niin, mitäs tää vaikuttaa YouTubessa? Nyt varmaan tuli demonetisaatio. Oi ei, tää on hirveen avoin. Bussiasema. Okei. Okay. Mikä se meidän missio oli? Lukiks kukaan sitä? Ei, se ei ollut oikea teksti, niin okay. Turha lukea. Okay. No niin, aloitetaan täältä vasemmalta, seuratkaa. Okei, mä oon nyt valmis. Pidän perää. Joo, no niin, hyvä. Kurkassa on toi ovi. Yes. Ja timppa ossa siinä Antsun takana, että jos tarvii apua. Ja sitten jos Rami katsoo sinne päin, mä katson niinku tänne. Avatkaa ovi ja... No, Antsu avaa oven, timppa menee sisään ja Antsu perässä. Kolmannella. 1, 2, 3. No, se ovi oli lukossa, siksi mä tulin pahin. Joo, tää näytti vähän isommalta tilalta, mutta tässä onkin peili. Ai sun... Tää on tyhjä. Ja nää ovet ei edes aukee. Mitä te huudatte siellä sit, jos on tyhjä? Me yritettiin avata, kun F on se niinku yleisnappi. Aivan. Mä ajattelin siinä. Ui, toi peili on trippi. Tää on vähän semmonen, että tossa on toi isompi alue. Mut mä en tiedä sitten, että onks tossa kulman takana jotain, että paro vasemmalle. Pidä vasenta sitten. 1, 2, 3. Okei, tää on tyhjä. Okei, heti kulma. Voi vittu. Toivottavasti se on vain joku pieni siivouskamera. Voi vittu. Oliko kellään vetkeä? Mulla on vetkejä. Okei, okay, okei. Okay. Joo, vetkee siihen vaan, se on hyvä idea. Joo, niin mä vetkesin sen samalla. Jotta Santsu sitä puolta. Ja... Joo. Mä crouchaan, niin tohtori älä ammu mun päätä, please. Mistä tää crouchas? Se. Se. Mä olin silleen, miksei tää se, tai kontrolli. Okei. Okay. Vasen puoli näyttää okolta, mä hetken aikaa luulin, että täällä oli joku. Yksi haavoittunut siviili. Siinä on... Ovi sun takana, Siri. Joo. Mä pistän tota... Ota, mä katon sen. Saanko mä kattoo sen eka? Joo, joo, kato vaan. Mä katon portaita. Mä teen tuon tohtori. Eihän tää... Onks kaikki mukana? Mä oon sun takana. Joo. Mä oon täällä. Ai kun toi on se ilmoitettu. Tuolla on... Joo, siellä näkyy. Okei. Kaasua vai? Joo, heitä kaasua, jos se yllättyy tonne. Ja oot tippa valmiina, että ei pitää suunnittaa. Nyt näyttäis mennä. Voi tarvitaan lisää. Siellä on porukkaa, siellä on porukkaa. Okei, menos. Tippasit osaan kolme minuuttia. Edetään sinne tilanne kiinni. Okei, tää huone mulla on vähän laakaa. Ne nostaa kädet ylös. Joo. Täällä on aika monta tyyppiä. Pidän. Okei. Joku, joka tulee sopivasti mun takana, voi napata noin kiinni, mä katson, onks... Mä pidän portakon. Se timppaa. Timppaan sun perässä. Mä ja Rami tullaan. Te ootte kaikki noissa pinkeissä, mä en oikein. No kun tää on Team Pinkki! Team Pinkki, joo. Kyllä ainakin varmistuu, että me ei ammuta toisiamme. Joo, muuten voi käydä... Muuten voi käydä vahinkoja. Okei, tulee ihan persoonaa. Täällä on joku muu jatkaa eteenpäin, niin katsotaan tää silleen nopsaan, että... Mä meen Ramin kanssa eteen. Mä jää tähän vähän taemmas. Mä oon sininapunen jostain. Tässä on jonkinlainen... pääsisiköhän tosta alas? En tiedä. Täällä on jonkinlainen luukku ton toimistoon. En nää epäätyjä. Onks se... Tässä vielä on kummonen, mutta... Mä en oo ihan varma, saiko sitä auki. Mä en uskaan tiputtautua tonne, ettei käy niinku siinä uvi. Joo, juuri näin. Me vaan sun eteenpäin. Otatko sä tohtori vasemmalla? Rami pitää tehdä flashbackit tässä. Uima-altaaseen sekä siihen, kun mulla on se hito nyrkkitappelu sen vanhuksen kanssa. Joo, okei, okay, täällä on kans tommonen toinen, minkä voi, josta voi kai tiputtautua. Tää menee varattu tilaan. On
Onko tätä kulman takaa katsottu? Toimisto. Onks... Ai, ei ole varattu. Ota Sini, mä katsotaan. Ui saatana, se on Rami. Tää on niin pelottavan näköinen. Täällä on yksi ovi tässä. Mä katson tätä ovea äkki. Ja pidän portaiko. Tai... Siviili. Siviili ja ovi. Tää on iso tila taas ja tossa on ovi heti niinku suoraan. Asun oikealla. Okei, mä näytän miten näitä pitää hoidella. Elikkä ne annetaan pippurisumutetta ja sitten ne on huomattavasti säyseempiä. Pippurisumute on tosi kätevä. Joo. Tää me ollaan vetty. Hyvä. Okei, eli tonne ei tarvi mennä. Mä oon pääsin... sitten joka delaa. Okei. Okay. Pääsääks mä Ramiin nytte? Joo, mene siihen silleen. Okei. Okay. Mä sanon Rami, kuuntele vielä. Neliömuotoinen huone. Tähtää oikea yläkulma. Me ollaan vaan sen alakulma. Tajusitko sä? Oikee, siis... Tähtää... Kuvittele, huone on neliönmuotoinen. Siis sä tähtäänkö mä nyt oikeeseen suuntaan? Joo, sä tähtäät oikeaan. Okei. Oikealle ja niinku ylöspäin. Jop. Mutta jos mä menen valon kanssa... Tuu sitten mun perässä. Tulee, niin, mutta jos tulee vihollinen, niin mikä toimii? No, hei, tässä se valo... Mä oletan, että jos sieltä tulee monta. Mm. Sitten jos sieltä tulee vaan jotenkin yksi, niin sitten... Ammut tarvittaessa. Tavallisesti. Okay. Mä crouchaan tästä, niin sä voit ampua muille. Okei, saanko... Okei. Antaa mennä. Yks... Kaks... Kolme. Kaasu. Okei. Pidetään. Ei näy ketään vielä. Mä rapin sisään. Vielä ketään. Tyhjä. Tyhjä. Yes. Joo. Sitten kun olette saanut jonkun järkevän asian käteen, niin Ansu avaa sä itse lukia vielä kahvia valoja. Ready. Tohtori. Kolmosella aukee. Yks, kaks, kolme. Okei, okay, sisään. Täällä on yks. Niin se tyyppi! Okei, okay, se on tossa. Ottakaa. Ja ketä saa? Mä otan tän. Menen oikealta. Joo, edetään Siini nopeasti. Siini, kato vähän, että mä mun... Joo, edetään nopeasti. Varokaa näitä ovia sitten, jos sieltä avautuu. Vielä ei näkynyt muuta kuin toi yksi. Okei. Okay. Täällä on neljä okay. ovea. Se on nappiovi, minkä sä saat auki. Timppa mukana. Avaa vaan se ovitimppa, niin... Joo. Siinä on peli... Tossa on... Hei, tossa on yksi ihminen. Arkade oikealla, ruokakappa vasemmalla. Terve, kuka tulikin. Tää näyttää aika pienet. Mä menen ruokakauppaan. Tossa on se mies kulman takana. Joo, heitäkää kaasua tai valoa tai ehtiä. Kaksi siviiliä ruokakaupassa. Mä voin heittää valoa. Joo. Älä Sini mene! Lataa. Joo. Mulla on kaasu tässä kädessä, mä heitän. Okei. Okay. Mä kaksi. Kolme. Noin perässä. Okei, otetaan kaikki kiinni. Mä en ollut varma, oliko siellä tyyppillä ase. Toi oli se, mikä saatiin kiinni, mistä mä huusin. Clear. Täällä on ovi. Kaupassa oli kans ovi takana. Mä katon tän. Kattokaa mun perää. Mä vahdin. Tulis joku voisee. Mä vahdin tota kauppaa. Joo, Flyppen tuli. Hei Flyppen. Täällä on käytävä. Yes, avaa vaan. Ja mä en tiedä, onks tossa oikeella ovi. Avaa vaan, mennään tästä, missä on sua. Joo. Joku tulee mun perässä ja kattoo oikeelle. Yes. Täällä on lisää ovia. Okei, sitten joo. Mä en tiedä spoilaaksä tässä vaiheessa, mutta täällä ei yhtään terroristia enää ole, vaan nää on vaan siviilejä. Okei, no niin, sitähän me voidaan. Niin.
No niin, se oli siinä. Yeah. Good job. Good job. Nyt, hyvä. Nyt tota noin niin kuin varmaan otetaan tosiaan niin kuin uusi mappi ja flippi niin kutsutaan mukaan ja ketä kaikkea joo, muuta. Joo, mä käynnistän tonne. Mulla näköjään katossa ääninlaitteesta. Okei, elikkä Antsu kato oven alta, Flippen tukee. Ai ai, Captain! Niin, mihin muuten Chini katoo? Perheettä hoitamaan. Katon... Okei, tässä on suora portaikko. Saisko vähän valoa, kun mä etän kattoo? Okei, noi valo ei auta mitään. Nää vie portaat ylös ja siinä ja sitten tietoa, että onko siinä heti joku. Appa pop, siellä on... Aaaa, sen mies! Saisko kaasua tai jotain ylös, se on heti siinä. Se on valo, että älkää katsoko. Katsokaa pois, nyt! Olkaa hyvä. Antsu edellä. Oho. Atsu, katso vaan oikealle, mä otan ton. Katso vasemmalle, minä otan oikean. No. Eli Antsu ja Flippen toimikaa taisteluparina, me mennään tohtorin kanssa. Okei. Okay. Missä vaan Antsu edellä. Joo. Mä menen itse asiassa polvelle, niin... Joo. Get those hands up! Police, hands up! Yes. Täällä on vahingoitunut. Tohtori, pidä tuplaovet. Flippen siihen seis. Antsu, tuu tänne. Elikkä... T-kulma. Yes. Elikkäs Flippen polvella menee eteenpäin. Vasenta reunaa, tohtori menee perässä. Me tullaan teidän oikealla puolella. Tohtori menee vaan. Yes. Antsu tulee mun perässäni. Lähdetäänkö ristiin? Joo, risti. Tohtori, ota toi ase tuolta epäilyltä. Kiitos. Se, mä en muista, onko sitä ilmoitettu. Se on otettu. Vasemmalla oviin. Jees, tota noin niin, tehdään sillä, että kato toi oikealla oleva ovi. Aloittaa oikealta. Pitäkää ne te kaksi ovea. Jesus fucking Christ. Mä valvon näitä kattaoveja. Okei, täällä on ainakin... Tää on pimeä huone. Saisko vähän valoa? Okei, hyvä. Näytä vähän oikealle. Okei, toi on ainakin siviili. Okay. Mä en tiedä, onko siellä asemiestä. Itse asiassa näyttäkääs vielä vähän valoa ympäri. Okei, siellä ehkä ei ole asemiestä. Ainakin okay. Siltä näyttää, että ei olisi. Yeah. Okei, valmiina? Joo. 1, 2, 3. Katsokaa pois. Tulee sisään! Antautu. Otin kiinni. Okei, kuka näkyy? Antsu, onko se kunnossa? Joo, mä olin pakko sääntää ääniä, mulla alkoi sattunut. Okei, Flyppeni ja Antsu sisään sitten. Mä otan tän kyypikin, mene sisään vaan. Mä en saa tätä paskiaista makaa, vaan löi päänsä tuohon tuoliin. Poliisi väkivaltaa. Okei, okay, Antsu ensiksi sitten Flyppeni avaako mulle ove? Perässä. Pippurisumutetta. Mulla on tota... Kutosesta tulee pippurisumute. Kannattaa kans vähän kauempaa
sä oot sen hitboxin sisällä. Mulla loppu se, mitä? Käskyttäkää, käskyttäkää. Käskyttäkää. Noniin. Mahtavaa, että äänet toimii tänne. Ai sä nautit tästä. Kuka ampuu? Ketä ammuta? Yks, kaks, kolme. Perällä. Sori. Molemmat tiputti. Mä menen ottaan. Ah, hyvin toimittu. Joo. You don't scare me. Doc, this is entry team. Suspect restrained. Ready for pickup. Roger that. Stand. Jos se olisi voinut olla aika rumaa kyllä. Jep, sama tilanne. Tää on se vittumainen neljän oven huone. Joo, ja muistetaan, että meidän piti ottaa nuo vetket pois ennen kuin me ruvetaan ampumaan oveen rikki. Jep. Joo, elikkä... Siviili on tossa vähän eteenpäin vasemmalla. Terroristi sen vieressä vasemmalla. Mä jään vahtiin näitä ovia. Joo. Ei. Eikö se Flippen on joskus pelastettu, pelattu tää? Ei ole taidettu. Okei. No niin, nyt se näyttää. Kaksi asemiestä heti suoraan ja vähän oikealla olevat. Siviilejä ei näy, mutta tuossa on sen verran pöytiä, että niitä voi olla siellä takana. Okei, elikkä tää on niin sanotusti kakkamainen tilanne. Kummalla puolella oli enemmän asemiehiä? Molemmilla puolella on kaksi. Tuolla puolella oli vaan sitten tiettävästi yksi siviili. Okei, elikkä mä ammun, eli ovi avataan, ammun siihen keskelle valon. Tän jälkeen toivotaan, että on siinä valon piirissä. Valmis. Palo. Go. Totta riitänyt. Get those hands up! Now! Get down and put your hands up! Police! On the floor! Police! Hands up! Tohtori, kato vessat takana. Minä olen tuomari. Kuunnelkaa minua. I am the law. Mä tästä huomaan, että Nixoni tuijottaa mua aika pahasti tuolta toiselta puolelta huonetta. Valmiina. Joo, te voitte olla ihan pystyssä, kun meette koska niinku se on rynnäkkötilanne. Niin... valo valmis. Jep. Elikkä sekä Antsu että tohtori avaa ovet. Kolmannella. Joo. Odos. Tohtori, sä olet kuvat valmis. Valmis. Okei. Yks, kaks, kolme. Huono valo. Get those hands in the air! Do it! Police! Hands up! Police! Get down! You don't scare me! Police! Entry team to talk. Suspect! Get down and put your hands up! Kolmannella. Joo. Yks, seis. Mä lataan tänne ensiksi. Noni, nyt on valmis. Yks, kaks, kolme. Valo. Go. Mä otan kiinni. Älkää meikä pitkälle sinä portaat alas. Seis, tähän tiputan kaasu. Meni vähän huonosti. Joo, no on se tarpeeksi hyvä. Sisään. Tiputti aseen. Siellä on vielä yksi ainakin asemies. Älä ota niitä kiinni, mene eteenpäin. Joo. Jos tulee näkyy ensin. Tulkaa tänne. Joo, totta. Antsu, peruuta. Eikö Flippeni peruuta?
siellä on joku... Tuossa on asemies. Okei, okay, ready. 1, 2, 3 Valo sisässä. Go. Ase tippu. Okei. Okay. Ammun valon. Sitten menoksua. Sitten täppään. Pystyisikö tossa ampuun noit katsoa? Me kokeiltiin, ei onnistu. Okei. Okay. Ja. Se jostain ihmeen syystä se piti sen alkuportaikon tyypin, että mä ammuin mukaan sen liian aikaisin. Se oli varmaan ottamassa aset pistoolia esiin tiputtaakseen sen. No tämähän on mielenkiintoinen. Mm. Paljon pitkiä. It's the most wonderful time of the year. Anja, mitäs tää vaikuttaa YouTubessa? No eipäs. Nyt varmaan tuli demonetti saati. Eikö niin, mä olin johtaja aivan. Okei, okay, tää on yks vittu saatana. Okei, mennään pareissa. Mennäks tää mun suojelmaa kokeilussa? Okei, okay, itseasiassa pysy sää siinä. Mä ja tohtori mennään eka, Rami tulee sitten. Flippen pitää. Et tossa on toi... Meidän edessä toi pieni... Pitkä. Maja. Pieni maja. Joo. Mennään sen taakse. Tohtori tulee mun perässä. Sen mistä suunnasta? Kato sä oikealle, mä katon vasemmalle. Täällä on yksi avonainen ovi. Lukaa tähän seinälle, koska ton sisällä voi olla joku. Mennään kattoon. Viemärille. Se on nää jotkut kohdat viemärissä sitten, noi... Täällä on nää niinku tommoset pienet leveet, mä en tiedä kattoo Rami meitä. Mä ajattelin jo. Joo, jos sä näet noi reunat, mitkä on tässä välillä. Joo. Hei Ryppen, katonko sä ton oikeen puolen, mä jään tähän vahtiin. Mikä paikka tää? Mä luulisin, että tää on joku kultistien... Tota noin niinku... siirtokunta. Mahto lähettää kuolemaan. Okei. Okay. Mm. Joku... Yep. Asuinalue. Joku tällainen näin. Okay. Niin. Children of Tarunne ehkä täällä tai jotain muuta vastaavaa. Okei. Okay. Ja saa liikkua. Eli Flyppeni eteen vai? Joo. Flyppen okay. Edellä. Näkyy epäilty. Voi paska. Tais juosta karkuun. Okei, okay, täällä on porukkaa. Täälläkin on. Okei. Okay. Mennään flashilla viimeisöni kaasu. Vittu. Ja suosittu ketään. Ei se mennyt tarpeeksi. Mä oon muuton. Ylös. Joo. Mennään vaan. Tohtori pitää perää. Jatkuu vasemmalla. Sano, kun ammuttiin tietä kautta. Siellä on yksi epäilty jo. Okei. Okay. Se parkas. Kattokas niitä. Toinen joo. Antsu, sun edessä on yksi. Mä tiedän, mä etän taas kattoo, että... Mene ylös! Ylhäällä antautu. Nyt ne tohtori! Mä menen ylös! Mä tippu siihen nätissä. Täällä on vaan joku teksti ylhäällä. Mitä siinä lukee? Kanne vei. Täällä on lisää niitä. Okei. Okay. Lupa ampu. Joo. Kyllä.
Joo, siis tässä oli nurkan takana, juurikin tässä näin oli kaksi. Oli tää se ovi, mitä me katsottiin. Joo. Täällä on kaikki nyt sitten merkattu, putsattu ja muuta. Joo. Okei. Okay. Alakerta ainakin. Yläkertaa ei. Joo, tässä on tää kirkko. Halutaanko aloittaa kirkosta seuraavaksi? Mikä ettei? Kaikki polvelle. Vahtikaa vasenta puolta. Mä menen. Ei, täällä on yksi. Siviili. Joo, vahtikaa noita ovia, mä otan siviilin kiinni. Kirkossa oli näyttää olevan tyhjä. Täällä on tikkaat ylös. Okei, sitten sinä ja minä ollaan ainoita, jotka on tikkaita päteviä kulkemaan. Okei, mä yritän mennä ylös. Vai haluatko sä katsoa ensiksi tuon oven alta? Toi näyttäis kyllä toi tikkainen yläpäässä, että siellä... Mä en nyt näe, että siellä olisi yhtään... Tästä pääsee suoraan ulos. Tuolla ei todennäköisesti ole yhtään epäätyä toi tikkainen päässä. Voitko se mennä tuonne torniin? Joo, siis se on torni nimenomaan. Okei, no sitten... Jos myöhemmin puuttuu joku, niin me tullaan kattoo se, muuten jätetään se rauhaan. Joo. Uskallaanko kattoo oven alta vai odotanko teitä vielä? No, mä pidän sen oven. Kuulen. Vielä on ihmisiä. Ikkunassa. Jaha, tää ei suostunut kattoo oven alta. Ylä vai ala? Avautu! Ovi aukee. No, se oli aika lailla siinä. Palo. Joo, palolla mennään. Mä ammun vaikka ikkunasta sisään. Joo, mä menen sisään. Tohtori menee siitä ovesta. Mä pistän. Okei, täällä yrittää joku tulla ovesta. Valo. Toinen valo. Kiputettu. Joo. Vasemmalla ääntä. Mä jään tähän pahtiin portaita ja tuota ovea. Menkää vasemmalle. Joo, nyppä vasemmalla kuuluu ääntä. Voi olla ylhäälläkin. Mene vasemmalle. Joo. Tohtorin se on varmaan kakkoskierroksessa. Mä tutkin tätä. Joo, se on varmaan kakkosessa. Tossa näkyy asentia. Joo, saanko valaisenko sen? Jos saat sinne, niin jos sinne. Kyllä mä saan, mutta miten Santsu saako tehdä rynnäkö yläkertaa? Siitä vaan. Okei, mä... Jos teillä uskoo siihen. Mä jään pahtiin tällä puolella. Mä pistän tonne valon. 1, 2, 3. Mene. Valo. Ylhäällä on. Jos otteli aseella, niin... Joo. Copy, we'll be ready. Copy, ready! Rip, rip, Ben. Sorry. Yeah. Tikko, lyppen, rapit, ammu. Ei, kyllä se ihan ammuttiin. Mä toiseen rakennukseen. Joo. Tehäs sillai... Mä menen edeltä, tulkaa te perässä. Joo. Täällä on siviili. Saanko sä alhaalle katsoa? Ja asemies. Asemies antautuu. Mä meen alas, pitäkää suojatkaa mua. Tuu perässä. Okei, mä teen sillä lailla, että mä avaan tohtori sulle oven, sä lähet tonne oikealle, mä tuun heti sun perään. Jes, saanko pitää Rami laske kolmeen, kun sitten... Kolme. Sisään. Se antautu. Palo. Toinen. Mennään sisään.
Antautu. Ottakaa kiinni. Jos sori sitä spontaanista valosta, mutta... Ei voi mitään. Se kannatti. Kai täällä on jotain tutkimattomia rakennuksia. Tää me tutkittiin mun mielestä. Joo. No nyt ei kannata hajaantua. Se oli siinä. Oliko se tohtori? Joo, tohtori. Nice shot. Oi ai. En muistanut huutaa. Herkkä liipasin on hyvä. Joo, kyllä se laukauskin on sellainen varoitus. Paitsi silloin, kun se oli joku vaalea. No mut 82 pistettä. Tää oli aika hyvä. No penalties. No penalties. Ei huono. Nice.